Oikein hyvää päivää katsojat, se on Haltron täällä. Ja tervetuloa hei uuden Chili Factory joulukalenteri luukkuvideon pariin. Kyllä se on pakko kuulkaa katsojat uskoa tässä kohtaa, että tässä kalenterissa on todellakin enää 10 luukkua avaamatta. Vastahan me ollaan avattu ne ensimmäiset luukut ja päästy vasta fiilikseen tämän kalenterin kanssa. Et mä toivon, että tää loppu tulee olemaan semmonen ikimuistoinen. Ja tässä kohtaa joulukuuta on hyvä lähteä kyselemään sulta, että oleks sä ruvennut tekemään jo jouluvalmisteluita tai pääsemässä siihen joulufiilikseen. Heitähän tuonne alakertaan kommenttia asiasta. Numero 15 näyttäisi löytyvän kalenterista tuolta kohde, joten ei muuta kuin sitä kohti. Mulla on tosiaan hirmonen nälkä, mä en oo aamupalaakaan vielä kerännyt syömään kunnolla. Ja luukku 15, mitäs se meille tarjoilee tälleen aamutuimakseen? Täällähän on itse asiassa tuotenumero, sama kuin tämän päivän luukkunumero, eli 15. Ja kun katselee tämän päivän soosin väritystäkin, niin kyllä siellä se tietynlainen chili taas helottaa kummasti. Joten katsotaan millaista tujuutta tänään on luvassa. Numero 15. Mitäs tää oikein pitää sisällään? Luukku 15 sisältää tuote numero 15. Ja tämä tuote on nimeltään Burning Breakdown. Ja Burning Breakdown on tässä kalenterissa ilmoitettu tulisuudeltaan 6/10. Laitetaan tohon sitten vielä speksit näkyviin, jotta näette, mitä tää Burning Breakdown oikein mahtaa pitää sisällään. Tässä samalla kun vähän ravistellaan Burning Breakdownia auki, niin mä yritän kovasti muistella, mitä mä olen tälle viime vuoden kalenterissa mahtanut oikein antaa arvosanaksi. Ei kyllä tälle äkkiseltään mieleen juolahda, mutta hyvin pian me saadaan selville ainakin tämänvuotinen versio. Mistä se on kotoisin, vai onko se mistään kotoisin? Se jää aina jännitettäväksi näissä, koskaan ei voi tietää. Näyttää olevan hyvin juoksevassa muodossa tää Burning Breakdowni. Otetaan vähän nuuhkuttelua taas tuttuun tyyliin alkuun ja sitten maistetaan, millainen tuote tässä on kyseessä. Joo, tästä tulee tosi vahvana tää paprika, kuten näissä monissa muissakin chilisoosseissa, ja täältä itse asiassa hyökkää myös tää inkiväärin tuoksu aika kivasti pintaan. Ei ole ollenkaan pistävä, ei ole millään tapaa häiritsevä, ja nyt mä jään ottaa kyllä makua, millainen tää on. Eli tuttu kaava, kuten olla aikaisemmillakin videoilla, niin otetaan ensi alkuun lusikallinen näin paljaaltaan ja sitten maistetaan ruoan kanssa, miltä tää maistuu niiden kanssa yhteen. Maistetaan lusikallinen. Okei, tää niinku tulee saman tien. On semmonen tosi kiva alkupoltto. Herra jestas. Tulee niinku saman tien ja tässä on toi inkivääri. Todella voimakkaan makuisena. Herran Jeesus. Että on kyllä todella hyvä niin kuin alkukikki tässä. Makupaletti tässä on kyllä todella hyvin kohdalla ja nyt mä haluan kyllä saman tien päästä maistaa tätä ihan niin kuin ruuankin kanssa. Ja nyt kun lähdetään maistamaan tätä ruuan kanssa, niin mä olen varannut itselleni tänne vanhaa kunnon ranskalaisia ja nuggettia, niin lähdetään näiden kanssa kattelemaan, miten sopii hyvin yhteen. Mä voisin dippaa yhden ranskalaisen tonne ja katsotaan, että miten se sopii tämän kanssa yhteen ja sit otetaan tätä nuggettia kanssa. Maistetaan. Tää on aika jees. Että tätä niinku pystyy niinku dippaamaan ihan tämmöisenäkin, vaikka tää on tämmöistä juoksevaa soossia, mutta ranun kanssa sopii aika hyvin yhteen. Ja jos tarkkoja ollaan, niin nämä oli chili ranskalaisia, mitä mä tässä käytän, että tässä on niinku teeman mukaisesti menty. Otetaan sitten nugetti tästä myöskin tuttuun tyyliin ja levitetään siihen päälle. Millainen tästä sitten tulee? Maistetaan. Toimittaa. Jos postin kanssa välillä mietitte, miten se toimittelee, mutta tää toimittaa kyllä niinku saman tien. Tää on erittäin hyvä. Kyllä tää Burning Breakdown on varmaan semmonen chilisoossi, että tääkin sopisi monen asian kanssa yhteen. Ja kyllä kannattaa ehdottomasti ruoanlaitossa kokeilla. Tää kyllä näkisi silleen, että jos sä tykkäät jonkinlaisia kastikkeita tehdä, niin laitapa tätä vähän sekaan. Jos toi inkiväärin maku on semmonen, mistä sä dikkaat, niin tässä se tulee niinku todella voimakkaasti esiin. Et siitä kyllä mun on pakko antaa plussaa, koska itse olen inkiväärillä aika hyvä ystävä. Ja erityisesti niinku tässä soosissa, kun tulee toi valkosipulin, punasipulin ja paprikan pyhä kolminaisuus esille myöskin, niin se jotenkin tekee tästä chilisoossista todella hyvän kokonaisuuden. Että tää ei jää millään tapaa pliisuksi ollenkaan. Kiva alkukikki, lähtee nopeasti pois, se inkiväärin maku jää suuhun, niin kyllä tää on mun mielestä erittäin toimiva paketti. Että kyllä mä uskaltaisin tälle Burning Breakdownille antaa mielestäni aika hyvät arvosanat ollessaan kokonaisuutena toimiva. Ja annetaan tästä testissä tälle chilisoossille arvosanaksi
8,75/10 on erittäin hyvä chilisoossi. Ja tässäkin varmasti on vielä, jos tätä tykkää vähän twiikkaa omalla tavallaan, eli tuunata vähän paremmaksi, niin saa varmasti vielä enemmän irti. Ja sen verran on näistä chilisoosseista sanottava, että Chili Factory osaa kyllä omaan makuun ainakin käyttää tuota etikkaa sopivissa mittasuhteissa, koska mulle itselle etikka on vähän sellainen raaka-aine, että se monesti tuppaa tulemaan tietyissä tuotteissa liian vahvasti esille, niin tässä kalenterissa ei ole kuin ihan muutamia soosseja ollut, missä on niinku joutunut miettimään ääneen, että oho, onpas tässä vähän etikkaisuutta pinnassa, mutta muuten nämä on ollut kyllä aika solideja sen suhteen. Että voin suositella näitä soosseja just sulle, jos sä tykkäät siitä, että se etikka ei puske liikaa chilisoosissa esille. Nämä on siinä onnistuttu tosi hyvin tekemään. Joten näillä sanoilla meidän on aika jättää palava romahdus taaksemme ja lähteä sitten odottelemaan seuraavan päivän luukkua, eli luukkua numero 16. Kiitos sulle kun katsoit tämän päivän videon. Muistahan laittaa yläpeukkoa videolle ja tilattaa kanava. Ja vinkata vaikka kaverillekin, että tämmönen sitä tekee joulukalenterin videosarjaa. On tulossa myös muita maistelujuttuja tämän joulukalenterisarjan jälkeen tänne tuben puolelle. Sieltä löytyy myös erilaisia chilisoosseja, mutta myös erilaisia muita tuotteita on ollut harkinnassa. Ja kommenttikenttään saa aina vinkata siitä, että jos sulla on joku tuote, mitä olisi kiva joskus maistella, esimerkiksi näillä videoilla, niin mä yritän ottaa niistä koppia parhaani mukaan. Mä nimittäin tykkään maistella erilaisia tuotteita tosi paljon. Joten huomisen videota kohti me näemme sitten huomisen päivän luukkuvideossa. Ei muuta kuin hyvää päivää sulle. Moi moi!